Hello ja tervetuloa uuden luukun pariin! Jee! Yeah! Menikö se oikein? Meni oikein, hyvä. Kyllä. Sä voit kyllä ottaa se uudelleen. Ei, toi oli hyvä. Sä osaat mun aloittaa. Mä oon kyllä ehkä Salea vähän tiiäks aina haaveillut silleen, että oi joskus mä oon Jannen videon aloituksessa ja nyt mä oon täällä. Nyt sä oot täällä. Hei! Ihan mahtavaa. Yes. Tuure, että olet täällä. On mukavaa olla täällä vieraana. Tänään me tehdään tällainen arvaa tubettajahaaste, mutta tää on tällainen niinku jouluversio. Eli nää seuraavat kuvat tulee olemaan niinku näiden tubettajien sellaisia jouluisia kuvia. Aa, siis mä oon kerran aikaisemmin tehnyt tän ja mä olin ihan super huono. Mä olin ihan super surkea. Mä otin tän haasteen siis sen takia, että mä oon voittanut tän kaikinen kertaa, kun mä oon tehnyt tän 2 kertaa. Häviät nyt on niinku kovat tällaiset paineet. Niin, että häviät tänään sitten. Okei. Otetaanko ne sitten vaan niinku ensimmäinen kuva? N, Y, T. Pikku-pisku! Lopeta! Lopeta! Siis koska silloin kun mä katsoin pikku-pisku-videot, niin sillä oli vielä tiiäks tolle kulmakarvat. Nykyään mä olin just silleen, että kellä on tollaset kulmakarvat. Näytti sun kulmakarvat. Mun? Joo. Teillä on aika samanlaiset kulmakarvat, eikö saa? No ehkä. Ja hei, otetaan silleen, että otetaan joku varaussana, koska sit jos ei niinku, tiiäks, saattaa kestää hetkiä ennen kuin löytää sen niinku tubettajan nimen. Joo. Koska ainakin mulla on niin hidastaa mun ajatuksen kulku. Mutta ei oteta sanaa poro, koska pinkku-pinskulla oli viimeksi, kun me tehtiin tää haaste, sillä oli poro. Niinku tosi moni kommentoi silleen, että Pinja sanoo porno, vaikka sanoo niin poro. Niinku oikeesti puolet siitä videon kommenteista. Okei, no mutta entäs jos mä otan keksi? Joo, hyvä. Joo, sä voit ottaa keksi ja mä voin ottaa minkä. Se mitä liittyy jouluruokaan, se on sitä torttu. Joo, okei, se on torttu ja keksi. Okei. No niin. Aatteks mua? Joo, okei. N-Y-T. Keksi! Toi on Janne Naakka. Väärin. Sit siinä on samanlaiset sarvet tuolla. Eli nyt mä saan niinku arvaa. Joo. Mä veikkaan, että toi on Eetu. Ei. N-Y-T. Keksi! Torttu! Ei. Miisa! Joo. Mä oisin arvannut. Hyvä, että mä pitäisin niinku alussa vielä sanoa jotain tollasia juttuja, että mä tuun niinku voittaan tän. Nyt on kauheat paineet. N, Y, T. Keksi. Onks toi Miki? Sillä... Lakka. Joo. Yeah. Yeah! Mä olin just sanonut, että sillä on joku päässä. Joo. Mä katsoin, että siinä oli jotkut kuulakkeet ja sit toi tukka. Mm. Miki rotavan tommon tai mikä oli sun perintään tämmöset hiukset. Mut ei se ollut se. Ei ollut. No mut yksi sääli pistä sinne tänne. Ei siinä mikään sääli, mistä mä tiesin sen. Tuuria. Ei. Tuuria. N, Y, T. Ke... Voi, no ei kai tosta nyt mitään tiedä. Ei mut mä oon valmiina, kun mulla on hyvät refleksit. Pitäis vaan niinku tietää, kenen video tää on. Kuka tää? Torttu. Mä. Onks toi mä? Ei. Okei. Okay. Koska mä oon katsoin, että tässä on tommoset kaikkemet tuolla takana. Torttu! Keks? Ansaanko minä sitä lähden? No et sä tota tiedä kuitenkaan. Kello noin tummat kulmat. En mä oikeesti tiedä tätä. Seuraava kuva. Tarttu! Keksi! Herbalisti! Kumpi ehti aika huutaa? En mä tiedä, mä en oikeesti edes tiedä kuka toi. Okei, no sit Tuure sai pistää. Oli se onks toi? Ei näyttänyt yhtään siltä. Ei näyttänyt. Ei näytä vieläkään. Mitä niillä on tehnyt? Se on editoinut sen kuvaa liikaa Facetunella. Se on silleen silmäpussit pois ja kulmakarvoi tummemmaks ja... Siis mä poistin hyvin kauan tää... Kummalla puolella mulla on se punainen piste? Tuolla. Niin, mä poistin hyvin kauan sitä Facetunella, koska mä luulin, että se lähtee, mut sit se jäi osaks mua ja enää mä en jaksa. Okei, mut sääntömuutos. Mä nyt huomaan, että molemmat huudatte teidän sitä varoitussanaa. Ennen kuin mä oon ehtinyt kääntää puhelinta. Joten niin? Se lähtee nyt pois. Joten pitää aina huutaa tubettajan nimi, et kuka se on. Ja molemmilla on yhden kuvan aikana, jos saa sanoa yhden kerran. Hän yhteen. Lol. En tiedä. Papanama. Joo. Kumpi oli? Sanoitte ihan samaan aikaan. Niin sanottiin. Mä vaan hain sitä nimeä. Kumpi oli eka? Musta oli ihan samaan aikaan. Oliko se tasapeli? Se oli tasapeli. Okay. Mielestäni se oli ihan sikatasainen. Okei. Okay. Eli mikä on tilanne? 3-2. 3-2. 10-2. 10-2. Mukavaa ja laulamaa. Muistaaksä sitä ohjelmaa? Et. Sä oot vanha. Sä oot kattonut sitä, kun mä en ole vielä syntynyt. Niin mä olin just sanonut, että Tuure ei ollut syntynyt 10-2 tuli telkkarista. 10-2. N, Y, T. Soikku. Mm-mm. Sä oot nyt sit käyttänyt sun vuoron. Niin täältä tän kuvan osalta. N, Y, T. Ilona, Julia, Julia. Joo. Julia Ahonen. Yeah. Eli tilanne on nyt tasan. Niin on, ja 2 kuvaa jäljellä. Mitä voi tapahtua? N, Y, T. Minä. Mm-mm. Miisa. Ei. Toi on ollut sun vieraana, kato. N, Y, T.
Hemppa! Joo, Henry. Yeah! Eikö sillä sanoa, että kuohkeet kihartit? Mä olin just sanonut, eikö se ole kuohkeet kihartit? Eikö toi oli ennen kuin sä alkoi tekee YouTube-videoita? Joo, tää oli ennen Hempan YouTube-debyyttiä. Sillä ei ole vielä kanavaa tolla. Nyt. Apua. Viime. Ei! No niin, oota hetki. Mä. Niin. N, Y, T. Iina Sakku. Sakku. Ei! Kato minkä näköinen se. Joo, Laki kiihmettelee mikä toi huuto on. Niin. Oletko sä ylpeä iskästä? Siis mä oon oikeesti joudut itkemään. Hyvinkö sä maistut paskalla, kun sä oot syönyt omaa paskaa? Laki, on mulle suudelma, kun mä oon suudellut. Haisat sä hengitystä. Siis tää näyttää ehkä söpöltä, mutta haisee niinku tänään tää on todistanut olevansa saatanasta. Onnittelut voittajalle. Kiitos. Pahoittelut häviäjälle. Voittoputki niinku jatkuu. Tästä on mun kanavan juttu. Mä oon tekee vaan näitä, koska mä oon niinku mestari. Tai aina haastunut sekin voit. Niinpä hei, muuten me tehtiin munkin kanavalle video. Ja kannattaa käydä tsekkaa se, että miten siinä sit oikeesti kävi. Kyllä, linkki siihen löytyy tosta alta. Ja kuten kaikissa muissakin luukuissa, niin tässäkin luukussa on arvonta. Ja me arvotaan taas näitä mun hienoja NAAK-tuotteita. Yeah! Tuttuun tapaan, menkää mun verkkokauppaan. Linkki löytyy tosta alta. Ja linkki löytyy myös tuolta kulmasta. Menkää sinne, valitkaa teidän lempparituote, kirjoittakaa sen nimi tohon alas kommenttiboksiin, niin osallistutte arvontaan, missä yhdellä onnekkaalla on mahdollisuus voittaa tämä lempituote itsellensä. Vai mitä Laki? Oli Ture ihan supermahtavaa, että niin oli kerran täällä. Niin oli olla täällä. Ja oli siis ihan superkiva kuva videota niin yhdessä, koska mä oon niin pitkään miettinyt tätä. Itse asiassa oli hyvä, koska kun sä kysyit sitä multa, mä just mietin pari päivää sitten kysyit sulta, mutta sit se jotenkin jäi, josta onneksi sä kysyit, koska mutta me nähdään huomenna uusissa meiningeissä uuden luvun parissa. Ja se on moi moi! Sia! Ja Laki tarkkaa. Dun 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 dun.